Tervepä terve, Kristian tässä morjes. Tämän videon tarkoituksena on käydä yhdessä läpi, mitä Freestyle Boomsin koreografian suunnittelussa kannattaa ottaa huomioon. Käydään myös pikaisesti läpi tämänhetkiset tärkeimmät säännöt ja Fokin parhaat freestyle-vinkit. Ei muuta kuin mennään asiaan. Ensimmäinen tärkeä osa-alue, mikä kannattaa ottaa huomioon, on musiikki. Nykyään freestylissa kannattaa olla instrumentaalista musiikkia, eli ei kannata olla lauluosuuksia. Tämänhetkisten sääntöjen mukaan biisin tulisi olla 90-100 sekunnin mittainen. Myös koko koreografia tulee olemaan tämän mittainen. No ensimmäinen kysymys, mikä saattaa herätä, että mistä löydän musiikkia? Tää musiikin löytäminen onkin minun mielestä ehkä vaikein osuus usein freestyle-koreografiaa tehdessä. Yksi ihan hyvä paikka, mistä lähteä etsimään musiikkia on ihan YouTuben ihmeellisestä maailmasta. Elokuvien trailer-biisit saattaa olla kans hyvän mittaisia jo valmiiksi, ja niissä saattaa olla sopivasti energiaa ja hyviä iskutuksia, joka sopii hyvin freestyle-tyyliin. Toki kannattaa olla mahdollisimman luova asian suhteen ja ehkä käyttää välillä jotain muuta musiikkia kuin mitä kaikki muut. Ei esimerkiksi kannata välttämättä käyttää Pirates of the Caribbean biisiä, kun se on kuultu jo ainakin muutama 10 kertaa. Toki, ei siinä mitään, se on ihan hyvä biisi. Kun olet löytänyt biisin, joudut todennäköisesti editoimaan sitä hieman, että siitä tulee sopivan mittainen. Ilmaisia musiikin editointiohjelmia löytyy. Esimerkiksi Applella on GarageBand, joka on ilmainen, jos sinulla on Mac-tietokone. Ja lisäksi on esimerkiksi Audacity, joka on ilmainen ymmärtääkseni kaikilla platformeilla. Ei muuta kuin taas YouTube-tutorialia auki, että miten musiikkia editoidaan. Tai etsi kaveri, joka osaa sen jo valmiiksi ja auttaisi sinua mielellään. Mielestäni on fiksuinta ensiksi yrittää löytää hyvä musiikki, joka editoi sitten sopivan mittaiseksi, ja vasta sitten ruveta suunnittelemaan itse liikesarjaa. Osa tykkää tietenkin jo valmiiksi kehitellä erilaisia kombinaatioita tai temppukomboja, joita voi sitten inserttaa sinne itse koreografiaan, kun on saanut musiikin valmiiksi. Käydään seuraavaksi läpi pakolliset elementit, jotka tulisi olla kaikissa freestyle-koreografioissa. Kahvitauko. Freestyle Boomsissa tulisi olla 3 pakollista seisontaa. Nämä 3 seisontaa ovat Haktari-shogi, Tikubi ja Pom-shogi. Ne voivat tulla missä kohtaa koreografiaa ja tietenkin useammankin kerran, mutta ne on hyvä olla siellä, koska muuten tulee vähennyksiä. Freestyle-koreografian pisteytys perustuu pitkälti 5 pakolliseen tekniikkaan, jotka on tultava tässä kyseisessä järjestyksessä. Ensimmäinen pakollinen tekniikka on hyppy-sivupotku. Potku arvostellaan puhtauden ja korkeuden perusteella. Hyppy-sivupotkun korkeus mitataan potkun osuman ja kehon alimman osan keskiarvosta, eli ei kannata roikottaa tukijalkaa potkasteessa hyppy-sivupotku. Ryhmä- ja parisarjoissa alinpotku arvostellaan. Hyppy-sivupotkun jälkeen seuraava pakollinen tekniikka on monipotkuinen hyppy-etupotku. Onpa outo sana suomeksi. Eli yksinkertaisuudessaan hyppy-etupotku, jossa mahdollisimman monta potkua. Mitä enemmän potkuja, sen parempi. Jokaisessa potkussa polven on ojennuttava. Onko se oikeasti ojennuttava? Jokaisen potkun on tultava riittävän korkealle lantion yläpuolelle. Ja polven on ojennettava ainakin 80%. Kolmantena pakollisena potkuna tulee pyörähtävä potku. Eli mahdollisesti tornadot, 540, 720 ja niin edelleen. Mitä enemmän kierroksia, sen parempi. Potkun on osuttava kuviteltuun kohteeseen koko kehon ollessa vielä ilmassa. Neljäntenä pakollisena osuutena on ottelupotkukombinaatio. Ennen itse potkukombinaatiota tulee kilpailijan pomppia paikallaan ainakin 3 kertaa ottelumaisesti. Ottelukombinaatiossa tulee olla 3-5 potkua. Jos niitä tulee enemmän, niin 6 ja niin edespäin ei enää pisteytetä. Kombinaation tulisi olla ottelumainen ja mahdollisesti semmonen, että sillä voisi oikeastikin ottelussa saada pisteitä. 5. ja viimeisenä pakollisena tekniikkana on akrobaattinen potku. Tämän tulee käytännössä olla voltti, jossa on potkuja. Potkussa on oltava polven ojennus, jotta se ylipäätään lasketaan potkuksi. Eli suoran jalan potkua ei teknisesti ottaen lasketa potkuksi. Mitä enemmän potkuja voltin aikana tapahtuu, sen enemmän pisteitä voi saada kyseisestä tekniikasta. Jos potkit 2 jalalla samaan aikaan, se lasketaan vain 1 potkuksi. Esimerkiksi X-out-volteissa. Näiden lisäksi voi tehdä paljon muitakin erilaisia akrobaattisia elementtejä ja potkuja, mutta pakollisten elementtien pisteet tulevat edellä mainituiden tekniikoiden perusteella. Jos esimerkiksi koreografian alussa tekee tempun, niin se on ennemminkin presentaatiopuolta, eikä siitä saa pakollisiin elementteihin pisteitä. Seuraavaksi käydään läpi muutamia vinkkejä koreografian suunnitteluun ja itse luovaan osuuteen. Pakolliset elementit luovat rungon koreografiallesi. Kannattaa mahdollisesti yrittää sovittaa pakolliset elementit tietyille hyville iskutuksille, mitä mahdollisesti biisissäsi on. Voit itse päättää, miten pääset pakollisesta elementistä seuraavaan. Kannattaa yrittää ideoida kaverin tai valmentajan kanssa. On paljon mukavampaa heitellä ideoita ja pallotella ajatuksia siitä, että minkälaisia kombinaatioita haluaa esimerkiksi soveltaa. Perinteisistä liikesarjoista voi tietenkin ottaa inspiraatiota erilaisiin käsitekniikka- ja potkukombinaatioihin, mutta älä kopioi suoraan jo olemassa olevista liikesarjoista.
Kannattaa yrittää hyödyntää koko lavaa ja pitää katsojan mielenkiinto alusta loppuun. Tuomarit arvostelevat pakollisten elementtien lisäksi esiintyjän luovuutta, harmoniaa, energian ilmaisua sekä itse musiikkia ja koreografiaa. Kannattaa yrittää keksiä hauskoja kombinaatioita, joita muut eivät ole aikaisemmin keksineet, sekä olla tietoinen, mihin kyseistä kombinaatiota voisi teoriassa ainakin soveltaa. Loistakaa omilla vahvuuksillanne. Oli se sitten liikkuvuus, hyppypotkut tai akrobatia, tai musikaalisuus ja hyvä koreografia. Yrittäkää luoda omanlaisenne esitys. Suosittelen lämpimästi, että kun teette ensimmäisen version koreografiasta, niin tehkää siitä riittävän yksinkertainen. On paljon helpompi soveltaa sitä myöhemmin ja monimutkaista ja lisätä tekniikoita halutessaan. Myös akrobatia-osuuksia voi pikkuhiljaa vaikeuttaa, kun taidot karttuvat. Muistakaa pitää kans ihan hauskaa. Freestyle on todella kivaa, kunhan pääsee siihen hieman sisään. Ei kannata jännittää tai stressata liikaa siitä, jos ei aluksi vielä osaa esimerkiksi tehdä voltteja. Kisata voi aluksi ihan hyvin ilman tiettyjä pakollisia elementtejä, kuten voltteja. Tärkeintä on päästä alkuun ja lisällä vaikeustasoa pikkuhiljaa kun oppii uutta. Tässä oli Fokin tämmöinen yleiskatsaus, mitä freestyle-koreografian suunnittelu ylipäätään voi pitää sisällään. Toki tämä oli vain pintaraapasu, mutta toivottavasti tämä auttaa tai antaa sen ensimmäisen kipinän siihen, että lähtisit tekemään ensimmäistä omaa koreografiaasi. Heräsikö vielä jotain kiperiä kysymyksiä freestyle-koreografian suunnitteluun liittyen? Heittäkää kysymyksiä kommentteihin tai antakaa omat parhaat freestyle-vinkkinne. Koitamme vastailla teille parhaamme mukaan. Pienenä sivuhuomautuksena, säännöt tulevat todennäköisesti muuttumaan aina muutaman vuoden välein. Joten kannattaa aina vielä tarkistaa uusimmat ja päivitetyt säännöt oman lajiliiton tai maailmanliiton sivuilta. Laitan linkit myös virallisiin sääntöihin descriptioniin. Toivottavasti Suomessa ja maailmalla nähtäisiin entistä enemmän freestyle-kisaajia. Kiitos paljon kun katsoitte. Toivottavasti opitte jotain uutta ja nähdään pian freestyle-kisoissa. Fuck yeah!